kuuntelemassa. Meidän on ilmata. Sitten aloitetaan. Kuu. Luuna. Tähti. Estari. Taivas. Sielo. Pilvi. Lupe. Aurinko. Sol. Mitkä on nämä pienet jalat? No. Sano sille alkuun. Pelalka. Pie. Silmä. Oho. Suu. Paka. Hiukset. Pero. Mikä se apina on? Mono. Kettu. Sallo. Susi. Ota tää. Susi. Lupa. Karhu. Oso. Härkä. No. Tolo. Hyvä, oikein hyvä. Mikäs on lohikäärme? Lakon. Sitten mikä on tuo takana oleva tapetti? Zebra. Sepla. Oikein. Tiikeri. Ota. Mikäs on tiikeri? Tikle. Hyvä. Leijona. Leijo. Oikein. Sitten pampakoira. Pella pampa. Marttikoira. Pella maltti. Entäs nyt haamukoira Topi? Sitä maltti ei ole pitkä aikaa näkynyt, missä se on. Ei tiedä. Mikäs Topikoira on? Pella Topi. Niin, ei ole Topikaan näkynyt, kun Topi on haamu. Missä maltti on? Ei tiedä. Meidän täytyy lähteä etsimään Marttia. Kissa. Kato. Elefantti. Elefantti. Hämähäkki. Anaija. Se olikin meillä täällä se hämähäkki. Äiti. Koska kokeillaan se toimisto. Kato, tää ei oo kumia. Ei olekaan. Sen pitäisi laittaa uusi. Äiti. Mano. Mikä? Mano oli apina. Äiti on melkein sama. Mama. Oikein. Isä. Papa. Pieni tyttö. Sika. Pieni poika. Siko. Vanhat mummut. Apuero. Vanhat papat. Apuero. Sitten tämä pöytä. Mesa. Pöytäliina. Matkel. Mikäs tämä on tämä tuoli? No. Sano sille alkuun. Mikäs se tuoli oli? S alko. Sil. Se tiedettä. Oot saanut monta kymmentä kertaa. Sil. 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 Mikä muu? Jatko. Vielä pari kirjaa. Sil. Sil. Mikä muu vielä? Silja. Silja. Oikein, Silja. Silja. Kynttilä. Vela. Sitten, mitäs tämä on tämä paperi? No, paperi. Oikein, sitten kun se laitetaan kynä. Luma. Oikein. Sitten tuleekin hankala. Mikäs on tämä lamppu? Pompilla. Oho, pompilla tippuu ruuvit. Ei hätää, iskä hoitaa ne. Sitten mennään ruokoihin. Mikäs on päärynä? Pelo. Mikäs on kurkku? Pepiila. Oikein. Mitäs on sipuli? Sepolla. Oikein. Ja muu. Entäs, mikäs meillä on tomaatti? Tomaate. Okei. Mitäs täällä on? Oliivit. Oliivia. Mikäs on ananas? Painava. Se on painava. Mikäs on ananas? No, toi... Mikä?
Pin. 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 Pinja. Oikein hyvä pinja. Mitäs on mehu? Huuka. Entäs rusina? Pasa. Hyvä. Sitten moi. Ala. Hei hei. Adios. Minä. Joo. Sinä. Tuh. Mikäs on oikein hieno neiti? Senoniitta. Mikäs on tämä paita? Kamisa. Entäs housut? Pantaloone. Entäs tämmönen hieno hattu? Sompero. Mitäs sitten, jos on kaulassa tällainen oikein tyylikäs huivi? Puhanta. Ja tuolla on, mikäs tuolla on tuo ikkuna? Pentaa. Entäs mikä on talo? Kasa. Piha. Patio. Entäs puhelin? Telefon. Hyvä. Missä se sinun puhelimesi mahtaa oikein ollakaan? Kassissa. Tuossa on iskelma. Telefon. Oikein. Sitten lähdetäänkin numerohommiin. 1. Uuna. 2. Tuff. 3. Les. 4. Kuvatos. 5. Sinko. 6. Sinko. 6. 7. 7. 8. 9. 9. 10. Ties! Mestari, haluaisitko kuitenkin lähteä Espanjaan? Joo. Sitä me lähdetään joskus Espanjaan.